Hei, tämä on tuotearvostelu Eevilen JRC-kauko-ohjattavasta quadcopterista. Paketissa tulee mukana kaikki oleellinen plus 4 kappaletta varalapoja. Eevile lupaa tuotteelle 6 kuukauden takuu. Plussia kopterista. Kopteri on helppokäyttöinen, kestävä, Oliko toi hyvä? hintalaatu suhteeltaan hyvä. Joo, kyllä se pelto on Siinä on riittävä kantomatka. Paketissa mukana tulevat varalavat ja muutenkin varaosien helppo saatavuus. Miinuksena akkujen kesto, varsinkin kylmässä säässä. Testasimme kopteria pienellä pakkasella ja akut kuluivat todella nopeasti. Mutta hauskaa oli silti. Tämä nyt oli tämmönen lyhyt ja ytimekäs kopterin esittely kautta mielipidevideo, jossa kerroin teille sen plus- ja miinuskohtia. Käy toki katsomassa YouTube-kanavaltamme kopterin lentoharjoituksista oleva fail-video, jossa näette kuinka helppoa kopterilla oli lentää ensimmäistä kertaa. Sen lisäksi käy tarkistamassa Eevilen verkkokaupasta Eevilen tarjoukset ja uudet tuotteet. Kiitos. Tää on perseestä tällaisella tuulella. Miten sä lensit nyt oikein? Mä hyvin lensin puskaa. Fly! Fly!